Hirvii. Hampaattoman läskillä on täällä nyt immaisettomana nörrin rise snask pot surry. Sinne minä sekoitin hyrövän kuumaa vettä ja annoin sen tekeytyä. Kyllä siinä surry tuoksahtaa. Otetaanpa siitä lusikkaan ja annetaan vähän blowjobia ensin, ettei ien pala. Hyvin on vahva surryn maku. Näin tämä olekaan pöydänpää. Tuntuu vähän tämmöistä ehkä pientä potkuakin tässä olevan. Mutta hyvin, hyvin maltillista. Sekin tänne voisikin ehkä vähän pistää tapastusmaustetta. Heti parempaa kuin vähän enemmän potkua. Ihan syötävää tämä oli. Ei nyt suurinta herkkua, mutta kyllä minä tällä annan 3/5. Mutta että ruoka ei olisi liian terveellistä, niin minä otetaan pieni jyrmyys. Ugh!